Vittu, tää ei kyllä siitä puutu, että eikö tämä lähtis, vittu. Mihin nää on niinku matkalla? Tämä Godari tuntuu ihan mukavalle. Tästä ei kyllä puhutu sitä, että tämä ei niinku lähtis mihinkään. Tää lähtee kyllä yhtä hyvin kuin se vitu kaks puokki, mitä mä testasin. Tästä tulee perinen miitis, saa vittu joka miitis ja testataan yksi kotaari, saatana. Jousitus on kunnossa, juu. Ihan kiva, olisi tällä nyt kivaa käydä vetämässä tuolla liikenteessäkin, mutta... Mutta, kun lupasin, etten tällä käy muualla kuin tässä Wildeman ympärillä pyörimässä. Vittu, tästä ei ainakaan putu tehoa, vittu. Mistä tää sammuu? Vittu, että kyllä oli hauskaa. Ois tehnyt mieli ajaa silleen, tiedätkö, käy kokeilemassa vähän niinku, et... Saanko mä käydä kokeilemassa tuolla tiellä, jos mä ajan vähän matkaa tonne ja takaisin? Kun vittu tuntuu tyhmälle pujotella tossa vaan koko ajan. On pikkulenkki. Okei. Okay. Ei kannata polttaa korttia. Mitä? Ei kannata polttaa korttia sitten. No mutta kun mulla on kortti tähän. Niin, mutta sä poltat sen pian. Tää on aika yleinen. Tää on aika nopea lähtee korttia tämmöisellä ajalla. Ei kun mä sanon, että tää on vakio. Burger, burger, saatana, perkele, helvetti. Kyllä nää kottaraisetkin ihan hauskoja on. Toivottaan nyt, ettei kukaan poliisi nää. Vittu, onko mun puhelin tällä? Ei saatana! Vittu tää... Siis tää on ekaa kerta, kun mä testaan niinku kisapiikkiä kunnolla. Mä oon testannut kisasta tai Husse SM, mut ei saatana tää lähtee! Ei vittu! Joo. Joo, ehkä me tehdään uukkari tässä kohtaa. Vittu, mä luulin, että me... Meinaan kyllä kieltämättä lähteä aika hätäisesti alta. Ai niin vittu, kannattaa muuten varoa, täällä on kyttiäkin. Vittu jukstus, ei ne! Kyllä mä antasin tälle kotaarille arvosanaks 5/5. Vittu, että on tehokas etujarru. Onks meillä vilkkujakaan? Oh.
Joo, kyllähän tämä tämä ihan kulkee. Vittu, mä menin taas tosta ohi itte. Saatana. Mistä se nyt sammukaa saata? Ha,